Pori on kuitenkin fudiskaupunkina. Lisätietoa. Mikä mun kuin kakkosen kannattaminen niinku oikeastaan Veikkausliigaa? Mikä peli tässä on? Töölön taisto pohus viku. Pohu joku. Hyvä pelaa tuolla. Täytyy olla pakki oikein! Pressi, pressi, pressi! Kyllä Oulu Ville! Mäkin tuli ihan puskista. Hyvä Ville! Hyvä Ville! Oi taistun! Mene Rikki! Noniin! Numero 10, Lipponen! Oi. Mä päätin nyt, että tässä käy tälleen tänään. Sinne vaan! Väriku! Itse! Vittu. No Mikko! Ihan vitun turhaa puskia. Niin. Mun pakko ottaa vähän roolia. Minäkin. Ei. Hyvä Timo! Vähän italialaista sinne. Mikä? Toi jäpi antaa tätä vaparista. Kortsupiuot aina vitu jees. Hyvä! Vielä vaan! Nyt on kiire. Juho tuonne vastaa kuvia, mutta laittaa kännykkää kuva. Mennään! Mee Ville, mee! Kaikki nousee! Ville menee jo! Ei. Oulu Ville, mene! Hyvä Ville! Hei! Ville menee maalin! Sulla. Ei ihan kuulemiksi maaleja, kun mä kritisoin tätä. Vittu mä nähnyt koko tilalle. Käsi juttaa. Jonde! No joo. Ei vittu. Siellä on. Ei vittu. Ihan täys. Hyvä taisto! Kaikilla oli Miro veti. Miro olisi laukunut olla kärry. Se stanika lähti. Miro laukuu aina kärry. Ihan vittu. Ei oo paikka pistää sukkaa, vaikka jossain saadaan. Hyvä oli. Mitä anna siellä? Oho. Älkää stottu pötti. Ei me kukaan vielä. Ootteko? Ihan pitusti ja kuulet maasittain tuttuun. Hyvä, ja meno vaan! Alikäs heti. Tilaa! Se kuuluu se köllivirke. Hän saa vaan köllee koko ajan. Kannattaa tulla tänne nää. Täällä on helvetin hyvät tilat ja veri kato tosi leveä. Joka päivä pääsee 4 vapaa-ajalle. Yes. Sun pitää kasvattaa tästä teorista paljon mahtipontisempi kuin HJK. Kyllä tästä tulee.